Oy Lifa IAQ Limited on perustettu 1988. Yhtiö on nimensä IAQ eli Indoor Air Quality mukaan keskittynyt sisäilman laatuun. Yhtiö on markkinajohtaja Suomessa ja sillä on sertifioitu ISO 14001 standardin mukainen ympäristöjärjestelmä. Koneiden ja laitteiden tuotekehityksestä, valmistamisesta, myynnistä ja niiden vuokraamisesta sekä huollosta vastaa Oy Lifa Air Limited. Ihmisiä vaivaavat lukuisat huonosta ilmanvaihdosta aiheutuvat ongelmat. Sairas rakennusoireyhtymä on maailmanlaajuinen, koska erityisesti teollistuneiden maiden ihmiset viettävät ajastaan jopa 70–90% sisätiloissa. Lifa Dry & Clean on kuivaava ilmanpuhdistuslaite, joka suodattaa ilmasta hiukkasmaiset epäpuhtaudet, kuten homeitiöt, asbestikuidut sekä kaasumaiset epäpuhtaudet. Lifa Dry & Cleania käytetään kosteus- ja homevauriokorjauksissa ja kiinteistökuivatuksissa. Lifa HEPA-Clean 500, HEPA-Clean 2500 ja HEPA-Clean 4000 ovat alipaineistavia ja ne on tarkoitettu esimerkiksi asbesti, home, rakennus, kvartsi, jauho ja puupölyisen kuivan ilman puhdistamiseen. Lifa HEPA-Clean 8000 on uusin ja tehokkain alipaineistajia. Se on isojen ja laajojen ilmanvaihtokanavistojen puhdistamiseen kehitetty laite. Lifa Hydmaster on vaativien kohteiden kuten ilmanvaihtokanavien puhdistuskone. Hydmasterin ylivoimaisuus perustuu siihen, että käyttövoima puhdistusharjan pyörittämiseksi tuotetaan ohjausjohdetta pitkin hydraulisesti. Kun Hydmaster varustetaan videokameralla, voidaan puhdistustoimenpiteen aikana tarkastella työn toteutusta ja lopputulosta TV-monitorista ja samalla havainnoida esteet. Hydmaster on patentoitu. Lifa Combi Cleaner 40 on paineilmakäyttöinen ilmastointikanavien puhdistuskone ja myös se voidaan varustaa videokameralla. Combi Cleanerin monipuolisuutta lisäävät kemikaalisuuttimet, joiden kautta puhdistussauvan kanavia pitkin johdetut puhdistus-, desinfektio- tai kanavapinnoitusaineet saavuttavat kohteensa. Special Cleaner 20 on sähkökäyttöinen ilmastointikanavien puhdistuskone. Se on tarkoitettu pienten kanavien halkaisijaltaan 100–600 mm puhdistamiseen. Lifa Special Cleaner 20 ylivoimaisuus puhdistuskoneena on sen näppäryys ahtaissa paikoissa. Lifa Special Cleaner 2 on sähkökäyttöinen vaijeriharjauskone. Se on pieni laatikossa kannettava perustyökalu ilmanvaihtokanavien asentajille. Oy Lifa Air Limitedin kaikilla harjakoneilla voidaan puhdistaa pyöreitä tai suorakaidekanavia. Lifa Airiet Combi 20 on paineilmapuhalluslaite, jonka pääkäyttötarkoitus on desinfektio ja kanavapinnoitteiden levittäminen. Pöly, jota ei saada poistetuksi, voidaan sitoa Lifan pölynsidonta-aineella käyttäen Airiettiä levitykseen. Oy Lifa Air Limited tekee innovatiivista kehitystyötä ilmanvaihtojärjestelmän puhtauden tarkastamiseksi kokonaisvaltaisesti. Oy Lifa Air Limited on kehittänyt kauko-ohjattavan videokuvausrobotin ja menetelmän, jolla pystytään kartoittamaan puhdistuksen tarve ja tarkastamaan myös puhdistustyön tulos. Lifa Duct Track pienoistraktoriin asennettu kamera voidaan irrottaa, jolloin se mahtuu jopa 60 mm pysty- tai vaakakanavaan. Robotit on varustettu kiinteillä valaisimilla. Robotti voidaan varustaa mittareilla, jotka tutkivat muun muassa lämpötilaa, suhteellista kosteutta, kastepistettä, ilmanvirtauksia ja pölypitoisuuksia. Puhdas ilma on kovan työn takana. Lifa Air.